I got to go. I got to go. I gotta go. Nimeni on Ville Karhi, opiskelen laulamista Metropolia ammattikorkeakoulussa Popjats konservatoriolla. Anna mulle aikaa. Pääpankiksi ja lainaa. Laulamisessa mua nimenomaan kiehtoo se, että se on tosi henkilökohtainen soitin. Elikkä jos mulla olisi vaikka soittaisi kitaraa tai pianoa, niin mulla on joku väline, millä mä tuotan musiikkia. Mutta laulussa sä oot itse se instrumentti, niin se on varmaan se pääasiallinen asia, mikä siinä kiehtoo. Viimeiset pari vuotta mä oon ollut muuten musa-alalla töissä tekemässä enemmänkin tällaista liiketaloushommaa. Sitten koko ajan mua on kiehtonut enemmän se itse musiikki, minkä takia mä sit halusin pyrkiä Popjatsille. Ja nyt sinne onneksi pääsin. Ja arki on ollut siellä oikein mukavaa. Aika paljon semmoista yleistä musiikkiin liittyvää asiaa, eli musiikin teoriaa, säveltapailua, populaarimusiikin historiaa, nuotinnosta, erilaisia bändiasioita ja sitten tietysti instrumenttitunteja, eli mun tapauksessa laulutunteja on ollut. Kaikin puolin kehittävää ja mielenkiintoista hommaa. Joo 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 joo. Joo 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 joo. Ammattilaulaan erottaa harrastelijasta ainakin siinä, että mitä useimmin sä joudut semmosiin tilanteisiin, missä sä joudut jotenkin luovimaan tai sä et ole varma, mitä sä teet. Tai joku asia menee perseelle ja sit sä kuitenkin pystyt siitä selviytymään, niin se on varmaan sitä, että sä käyt mahdollisimman paljon tollasia tilanteita läpi ja sä tuut mahdollisimman sujuks sun oman instrumenttis kanssa. Aloittelevan laulaan yleisimmät virheet on varmaankin semmosia niinku paljonkin teknillisiä asioita, mutta myös niinku psyykkisiä asioita. Elikkä ei uskota siihen omaan juttuun ja laulaminen on siitä vaikea juttu, että se on tosi henkilökohtainen instrumentti. Eli tosi usein mielletään, että jos mä laulan huonosti, niin mä oon jotenkin huono ihminen. Tai että mä en nyt vaan osaa, että mä oon huono tässä hommassa. Ja asia ei yleensä ole näin. Eli siis se uskominen oma instrumentti on tosi tärkeää. Ja sitten ihan tällaisissa teknillisissä asioissa, niin aloittelevilla laulajilla on yleensä tendenssinä esimerkiksi niin kuin puskee ääntä jotenkin kehostaa väkisin ja puhutaan usein siitä, että ääntä pitää tuottaa niin kuin pallealla ja sitten yritetään tosi paljon peesailla sillä, että työnnetään leukaa eteen. Ja tavallaan aloittelevilla laulaa noin on semmoisia isoja haasteita, on tietynlaisia tendenssejä, mitkä tekee äänen sit semmoista turhaa kuromista. Kun niistä pikkuhiljaa päästään irti, niin laulaminenkin helpottuu huomattavasti. Jopa tärkein asia laulamisessa on laulamisen tulkinta, mikä monesti unohtuu. Eli se on kuitenkin tärkeää, että lauletaan teknillisesti oikein ja muistetaan laulaa biisin kaikki sanat oikein ja pireisesti. Mut kuitenkin tärkeämpää on se, että mietitään, mitä siellä laulussa sanotaan, kenelle mä sen laulan. Ja pyritään jotenkin löytää se oma merkitys sille ja sitä kautta jakamaan sitä kuulijoille.